Duntsi juhlaa! Tänään on Duntsi juhlaa! Eikö okei? Noniin. Jes. Muisto 4, kuva 50. Kuva 50! Kuva 50! Kuva 50! Tykure. Tää on tavallaan niinku laittaa rahaa pankkiin. Että aina kun telkkarissa näkyy ihminen, niin aina silloin juodaan. Mä pelattu monesti tätä juomapeliä. Aina kun näkyy ihminen, niin aina silloin juodaan. Ja aina silloin juodaan. Aina kun näkyy ihminen, niin silloin juodaan. Yksi ylimääräinen jalka. Sama. Se on juomapeli. Juomapeli.